nythän tämä uusi, tämä on ihan tuore 16.11. tullut tämä sähkövähennyksestä apua korkeisiin sähkölaskuihin käyttöön tammikuusta alkaen. Ja tästähän tulee tänne kotitalousvähennys tyyppinen. Ja kotitalousvähennystä voi ensi vuonna saada poikkeuksellisesti myös tammi-huhtikuussa kulutetun sähköenergian kuluista. Kyse on väliaikaista vähennyksestä, jolla halutaan auttaa korkean sähköhintaa maksavia kotitalouksia. Ja sähkövähennystä voi hakea, jos sähköenergian kulut ovat tammi-huhtikuun aikana yhteensä yli 2000 euroa. Ja sähkövähennyksen suuruus on 60% 2000 euroa ylittävältä osalta, kuitenkin korkeintaan 2400 euroa vakituista asuntoa kohden. Eli täyden vähennyksen saa, jos tammi-huhtikuun sähköenergialaskut ovat yhteensä 6000 euroa. Ja siinä on se kotitalousvähennyksen oma vastuu 100 euroa. Ja tosiaan sen voi, jos nyt olisi niin kuin palkkatöissä ja hakisi ennakonpidätys niin kuin prosenttia verokorttia, niin sen voi ilmoittaa jo tammikuussa niin kuin ennakonpidätyksenä siihen, että tulisi pienempi veroprosentti, koska sehän on veroista se. Verostahan se tulee se hyöty. Eli sehän niin kuin vähennetään kotitalousvähennys, mikä sieltä se etu tulee, niin vähennetään suoraan niin kuin veroista pois. Ja eli jos sähkövähennyksen taloudellisen hyödyn haluaa käyttöön nopeasti, kannattaa tehdä oma verossa uusi verokortti heti alkuvuodesta ja ilmoittaa verokorttihakemuksessa arvio tammi-huhtikuun sähkökuluista. Eli se tulisi sitten pienempänä veroprosenttina sitten tietoon siinä sitten. Eli joulukuun sähkölaskusta ei voi hakea, vaikka se laskupäivä olisikin tammikuun puolella. Eli se on se, milloin se on se sähkö on niin kuin, toimitettu sinne sitten. Ja toisaalta huhtikuun laskun voi sisällyttää vähennyksiin, vaikka laskun maksupäivä olisi toukokuussa. Eli se on sen toimitetun sähkön, että sähkö, mikä on toimitettu tammi-huhtikuun aikana. Ja kuitteja tositteita pitää säilyttää 6 vuotta verovuoden päättymisestä. En tiedä, kuinka jos näitä haetaan ahkerasti, niin kuinka verottaja ehtii kaikkia sähkölaskukuitteja niin kuin tutkailla sitten. Ja tässä nyt tietysti pitää muistaa, että sen vähennyksen saa sähköenergiasta, ei sähkön siirrosta. Eli nyt se pitää, jos sen samasta firmasta tulee se sähkölasku ja sieltä tulee myös se sähkösiirto, niin sieltä pitää sitten pitää eritellä se siirto pois sitten. Ja eikä vaikuta noihin muihin kotitalousvähennyksiin. Ja tuossa on esimerkkinä parikin, eli energiasähkölaskuja 4000 euroa. Ja siitä saa vähentää 60% tuosta 2000 euroa ylittävästä osasta, eli tuossa laskutoimituksessa tulisi nyt 1200 euroa, joka vähennetään verosta, eli 1200 euroa verohyöty sitten siinä. Ja tässähän ei nyt sitten, tässä on vaan lisätietoa aiheesta ja näin edelleen, niin. Tämä oli hyvä, kun tämä tuli tässä esille, kun jos olette maatalouden harjoittajia ja te jaatte sen kustannuksen nyt sitten tonne maatalouteen ja yksityistalouteen, niin sen maatalouden osuuden vähennätte siellä maatalouden verokirjanpidossa ja sitten tämä se yksityistalouden osuus, mikä teillä on, niin siitähän on mahdollista tehdä kotitalousvähennys, jos ihan samanlainen. Että siinä niin kuin se huomioida sitten. Eli siinä on nyt sitten sitä prosenttia, mitä olette käyttänyt, millä olette jakanut näitä kustannuksia, niin se siinä. Että hyvä, tämä tuli niin kuin esille tämä homman. Thank you.
Täällä tuli kommentti, että ei jako päällä. Kyllä tuota... Kyllä on. Joo, samalla. Näkyykö tämä nyt? Näkyy. Tämä näkyy täällä sillä lailla. Tota... Ah, se on juuri sellainen esittäjä näkymä täällä. Joo, totta. Se näkyy vaihtaa se. Se ei näyttää. Niin se näkyy siellä. Tota. Näkyy siinä näkyy oikein siellä. Joo, nyt se näkyy väärinpäin tavalla. Näkyy väärinpäin tavalla, mikä pitäisi mulle. Saman näytön, niin... No joo, se, joo. Katsotaan tuosta. Vielä tehdään se näin tuohon sitten vielä. Otetaan tuolta nyt sitten. Tämä. Se pitäisi alkaa näkyä. Nyt näkyy, joo. Joo, nyt se näkyy, koska nyt näkyy mulle se. Mä näen noita muitakin. Joo, eli tuossa nyt on ihan toi vaan käytännössä, miten te nyt sen kirjanpitoa nyt viette. Tämä on nyt suoraan, kun mä pyysin verohallinnolta, että miten nämä verotuksessa käsitellään nämä energiahankkeet, niin tuossa oli ainut, minkä mä sieltä saan vastaukseksi. Että sitä on mietitty kyllä, mutta siinä, että sähköntuotanto ja siihen liittyvät laitteista voi olla maatalouden harjoittaja MVL:n tuloille, että jos yli 50% tuotetusta sähköstä käytetään maataloudessa, ja kyllähän se, sen perusteellahan te saatte ne investointituetkin, niin käytännössä, että siellä pitää pystyä esittämään sen. Ja tosiaan siellä pitää sitten huoli, että siellä edellyttää kuitenkin, että maatilalla harjoitetaan varsinaista tuotannollista maataloutta, eli maataloustuotteiden tuottamista myyntiin. Niin se on siellä, että ei pelkkä pellonvuokratulo, niin ei siihen käytännössä mahdollistaisi verotuksessa vähentää sitä. No sitten, että jotta sähkön tuotantolaitteisto voidaan katsoa maatalouteen kuuluvaksi, edellytyksenä on, että sähkön käyttö voidaan luotettavasti selvittää erillisellä mittauslaitteella. Ja sehän nyt on varmaan tulee aina sitten niiden paneeleiden mukana tulee systeemit. Ja sitten tuolla vaan erikseen, että laajamittainen sähköntuotanto voi olla elinkeinotoiminta. Toi on niin se varsinainen, mikä sieltä verottajalta tuli vastaukseksi, kun sitä kyseli. Ja tuo on jo vanhempi, se on sellainen kuvankaappaus, minkä mä olen ottanut viime vuoden verohallinnon tuollaisista Kovalaisen Markun koulutuksista, että miten ne, ja näistä on ollut puhetta, että miten, mitä säännöksiä sovelletaan aurinkopaneeleiden ja muiden aurinkosähköjärjestelmien poistamiseen, niin, eli nämä tuottavat ja varastavat laitteet, esimerkiksi aurinkopaneelit ja akut, niin poistetaan tuossa tietyn pykälän näin edelleen, niin eli 25% menojäännös poistuu, eli konetta ja kalustoa. Siitä riippumatta, mihin ne sijoitetaan, jos niiden pääasiallinen käyttö on maataloudessa. Eli ne on konetta ja kalustoa. Ja sitten jos se, on niin kuin, jos se ei ole konetta ja kalustoa, eli täällä on tämmöinen integroitu aurinkopaneelin moduuli, mikä on sitten osa kattoa ja näin edelleen, niin se voidaan sitten, että se menee 10% rakennuspoistojen kautta sitten. Että se menee siellä sitten, eli jos se on osa kattoa, niin sitten se on 10% rakennuspoistolla. Silloin se menee kiinteistöverollekin kyllä. Mulla on yksi noista oli liiketoimintasuunnitelmista, mitä tein, niin mitkä rakennettiin niin kuin maan päälle sillä tavalla, että niille tehtiin omat rakennelmat, niin sitten ne menee kevyemmällä 20% rakennuspoistolla ne rakennelmat ja sitten ne. Eli telineet ja jalustot tai perustukset katsotaan rakennelmiksi, enintään 20% menojärjestöpoistoja ja sitten 25% ne varsinaiset paneelit. Eli siinäpä se. Toi tuulivoima ynnä muut, niin lähinnä tässä nyt, kun sieltä tulee sitä tuloa, niin tämä koskee muutakin rinnastettavaa tuloa. Eli kun ne
ihan samalla lailla, jos teillä on linkkitorneja tai jotain muita rakennetaan jonnekin, niin tämä on samalla lailla nämä tulokäsitellään tai muita tämmöisiä vastaavia, niin vaikka tuossa lukee tuuli, sinnekin on kirjoitus, kivellä vomaavat. Hyvin. En tiedä, onko kukaan huomannut. Eli kun ne sijoittuu maa- ja metsätalousalueille, niin tällöin tuulivoimayhtiö tekee vuokrasopimuksia, maksaa vuokraa tuulivoimalla rakennuspaikasta. Ja vuokratulo on maatalouden tuloa, vaikka et harjoittaisikaan kiinteistöllä varsinaista maataloutta. Eli puhtaalle metsäomistajallekin se on maatalouden tulo. Ja näissä on selvästi nämä tuulivoimayhtiöt, ja mitkä niitä sitten tekee tämän vuokrasopimuksen, niin ne ilmoittaa monesti, että nämä on pääomatulona käsitellään. Nämä on vuokratulo tai pääomatulo, niin ei pidä paikkaa. On maatalouden, on isotkin kertakorvaukset, on maatalouden tulon ansiotulos menee suurimmat osaksi. Ja sitten jos tuulivoimayhtiö maksaa tämmöisiä vaikutus- ja muita korvauksia, niin myös ne verotetaan maatalouden tulona. Ja sitten jos saa sen tuoton perusteella tuottoa, niin sekin käsitellään maatalouden tulona. Eli käytännössä kaikki tämmöisistä saatu tulo on maatalouden tulos. Ja sitten sieltä voi kaikennäköisiä korvauksia saada, ja tämmöisiä vaikutusaluekorvauksia, niin vaikka se olisi omalla maalla, eli voi olla naapurin maalla tuulivoimalla tai joku muu vastaava, minkä pohjalta sitten saa tämmöistä vaikutusaluekorvausta naapuri sitten, niin tällainen korvaus katsotaan maanvuokrauksen rinnastaiseksi vuokratuloksi, ja silloinkin se on niin kuin maanvuokra käsitellään maatalouden tulona silloinkin. Et tämmöisiä voi tulla. Mä niitä lähinnä tuossa nyt sitten näytän tuolta noita. Sitten siellä voi saada tämmöisiä haitan korvauksia ynnä muita, niin sitten näitä voidaan käsitellä tämmöisenä luovutusvoittoverotuksessa tai muuten näin. No sitten tullaankin tavallaan, että kun ne rakentaa niitä sähköpiuhoja, teidänkin alueelle voi tulla, niin kun se siirretään jakeluverkkoon siirtolinjoja pitkin, niin jos tämmöinen korvaus tulee siitä, että se on tämmöinen, niin kuin ne ottaa sen linjan haltuun, niin tämmöinen korvaus verotetaan luovutusvoittona. Ja siellä on mahdollista saada sitten näitä hankintamenon olettamia. Noista mä kerron sitten vähän enemmän näistä sitten, mitä tulee vastaan niissä. Eli lunastustoimituksissa saadut korvaukset, ja näitähän nyt voi olla monenlaisia, eli kunnat voi lunastaa johonkin vapaa-ajan käyttöön polkuja tai sitten valtio tai sähköyhtiöt ynnä muita, niin näitä on aika paljon tullut vasta, tai tiealueisiin, niin tämmöinen lunastuslain mukaan suoritettavat korvaukset jakaantuu kohteen korvauksiin, haitan korvauksiin ja vahingon korvauksiin. Eli kolmeen tämmöiseen jakaantuu, ja kohteen korvaus on lunastettavasta omaisuudesta määrättävä korvaus omaisuuden omistajalle. Ja sitä maksetaan tavallisemmin tilanteessa, jossa omaisuuden omistaja vaihtuu tai omaisuuteen perustetaan pysyvä käyttöoikeus. Menetetään se sähkölinja vaikka kokonaan. No sitten voi olla tämmöinen haitan korvaus, eli maksetaan pysyvän luontoisesta haitasta. Se voi olla esimerkiksi, että joku tehdään tielinja ja sitten teidän kulku muuttuu, että et pääsekään pellolle enää sitä kautta, niin sieltä voi tulla tänne haitankorvaus sitten maksetaan siitä sitten. Tai sitten voi olla vahingon korvaus, että maksetaan omaisuuden omistajalle tai muulle henkilölle, jos siitä tulee niin kuin
kustannuksia liikkeen tai ammatinharjoittamisen, että se keskeytyy hetkellisesti tai muulla tavalla. Ja näiden eri verotuksista tuosta nyt sitten että pääsääntöisesti nämä kohteen korvaukset verotetaan aina luovutusvoittoina. Eli jos te saatte tämmöisiä sähkölinjan, tielinjan, tuulivoimalan alueiden tai mitä muitakin korvauksia, niin käytännössä on luovutusvoittovero. Eli älkää laittako maatalouden veroilmoitukselle niitä. Ja joissain tapauksissa ne voi olla maatalouden tulo. Tuossa näytän, milloin ne voisi olla niitä. Ja sitten ne voi olla verovapaitakin joskus jopa. Eli se, mitä siinä sopimuksessa, mikä siinä on sen korvauksen nimike, niin se ei ole se, niin se verotuksen peruste, vaan se, että mistä se maksetaan, että mitä siinä korvataan. Että nehän voi olla ihan haitan korvaus, lunastuskorvaus, nehän voi olla ihan mitenkä sattuu sekaisin siinä. Eli tämmöinen kohteen korvaus maksetaan tavallisemmin tilanteessa, jossa omaisuuden omistaja vaihtuu tai siihen perustetaan pysyvä käyttöoikeus. Ja verotuksellisesti nämä verotetaan luovutusvoittona tai tappioina. Ja ne on kokonaan tai osittain verovapaita luovutusvoittoja. Ja käytännössä niissä on se 80% hankintameno olettama. Eli jos siitä 10 000 euroa saa, niin 10 000 euroa saa korvausta, niin 8 000 euroa on se hankintameno olettama, mitä sitä voi vähentää. Loppu 2000 sitten siitä jää jäljelle, missä maksetaan sitten toi pääomavero. Eli ehkä tämä viimeinen tässä on mikä nyt kannattaa muistaa, eli se kohteen korvaukseen voi sisältyä maapohjasta ja sen pysyvästä käyttöoikeudesta maksettavan korvauksen ohella erillisillä korvauksilla puustosta, kasvillisuudesta, maa-aineksista ja rakennuksista. Niin myös nämä korvaukset ovat luovutushintaa silloin, kun ne maksetaan samalta alueelta, jonka omistusoikeus tai pysyvä käyttöoikeus samalla siirtyy. Eli alue katsotaan siis luovutetuksi puustoina ja rakennuksineen. Ja jos teille tarjotaan semmoista sähkölinjan paikkaa tai jotain muuta paikkaa, vähän voi olla myös vesijohtolinjoja ja näin edelleen, ja se, kenen kanssa te teette sopimusta, ja ne sanoo, että joo, että me kaivetaan tähän linja, ja jos ette suostu siihen, niin menee lunastusmenettelyyn, niin maksetaan tämmöinen korvaus. Mutta saatte hakata ne puut pois sitä ensin, että myykää ne puut pois, niin saatte rahaa siitä. Niin missään tapauksessa ei saa kannata suostua siihen, koska silloin maksaa sen 30-34% pääomaveroa siitä puun myynnistä, vaan sanoo, että no, maksakaa se puuston arvo ja maapohjan arvo minulle, ja hakatkaa puut ja tehkää, niin saa vähentää 80% hankintamenon olettamaan ja veroprosentti on 6. Eli se kannattaa ehdottomasti niissä. Tietysti pitää tietää sen puuston arvo sitten, että sitä ei siinä häviä. Ja tämä tuntuu olevan hyvin yleistä. Pari viikkoa sitten tuossa ihan meidän kylällä yksi isäntä otti yhteyttä, että se oli niin kuin tietoinen niin kuin tästä näin, että se voi osaa sen, pystyy sen puuston korvauksen laittamaan tuohon. Niin oli, mä en muista, oli nyt sähkö. Firma vai valo, kuitua vai mitä siinä oli, niin ne oli sanoa, että ei, että hakatkaa te puhe, ei rupea maksaa näitä puustoja, hakatkaa itse vaan. Ei se ole mahdollista. Ja se on ihan verohallinnon tuolla, niin kuin suoraan sanotaan, ihan suoraan verohallinnon siitä ohjeesta. Niin vallankin, jos siellä on niin kuin isoja tämmöisiä alueita, sehän voi olla vaikka 10 hehtaaria, ja siitä niin kuin puustoarvo voi olla vaikka niin kuin 60, 70, jopa 100 000 euroa. Ja sitten se maapohjan arvo jotain, niin siinähän pääsee todella hyville palkoille sinne. Että jos se vaikka sattumalta tulisikin se oikorata teille tänne, niin sinne jäisi niitä alle. Niin tämä on niinku semmoinen, mikä ja mun mielestä MTK aika hyvin
on ainakin rummutellutkin aina paikotelle aina tota. No sitten on näitä metsäalueen määräaikaista käyttöoikeusta maksettava korvaus, myös alueen puustosta, eli niin ne on käytännössä tämmöisen niin kuin puustokorvauksen tai mikä se virallinen nimi pitää makseta, niin ne on metsätalouden pääomatulona verotetaan 2 C-lomakkeella. Ja jos ne korvaa samalla tuosta odotusarvon lisää, että vaikka puut joudutaan kaatamaan ennenaikaisesti pois, että tämä on tämmöinen puustokorvaus, niin se on metsätalouden pääomatulona. No, jos maanvuokrasopimuksen sisältönä on oikeus ottaa sitten, että näitä tämmöisiä on joskus jotkut isot rakennusfirmat rakentaa teitä tai jotain muita ja ne haluaa ottaa vuokrata tietyn alueen ja voivat hommata jopa sinne noin maanottoluvat ja kaikki ja tehdä vuokrasopimus. Ja jos sen vuokrasopimus sisältönä on oikeus ottaa maa-aineksi esimerkiksi soraa tai turvetta, niin sen perusteella saatua tuloa ei pidetä vuokratulona, vaan maa-aineksista saatuna tulona. Ja no, sinänsä silloin ei ole eroavaisuutta, se on pääomatulona käsitellään. Ja, mutta tähän liittyviä erillisiä korvauksia alueen puustosta pidetään taas metsätalouden pääomatulona. Siellähän voi saada eri korvauksen siitä, että kaataa sen puuston ja sitten eri siitä maa-aineksesta. No sitten voi olla tämmöinen lunastuksen tai muun tämmöinen toteuttaminen, niin se ei välttämättä aina tarkoita niin varsinaista lunastusta, mutta voi olla, että sitä rajoitetaan sitä omistajan oikeuksia niin paljon, että se täyttäisi tuon lunastuksen vaatimukset. Ja luin tuossa niitä noista lunastuskorvauksista, että myös niin kuin jonkun kiinteistön myyminen sillä tavalla, että se menisi muuten pakkolunastukseen, mutta itse myy vapaaehtoisesti sen. Niin siellä niin kuin verohallinnon ohjeessa luki sillä tavalla, että tämmöiseenkin on mahdollista soveltaa sitä 80% hankintamenon olettamaa, mutta sitä mä en tiedä, että miten se pitää nyt sitten esittää verottajalle, että ei varmaan kelpaa, että ehkä olisi mennyt pakkolunastukseen tämä. Mutta toi puusto ja kasvillisuuden ja nämä, että kun saatte, niin koittakaa ympätä ne kaikki sinne mukaan sitten, jos tämmöisiä. Niin saatte sen isomman hankintamenon olettamaan. Jos pysyvät rajoitukset ja haitat tosiasiassa estävät omistajaa käyttämästä maata maankäyttöolensen mukaiseen tarkoitukseen, esimerkiksi jos metsän läpi vedettävä putki tai sähkölinja käytännössä estää metsän kasvattamisen johtoalueella tai pellon vettymisen estää sen viljelemisen. Tällaisessa oikeudesta maksettava korvaus rinnastetaan pysyvän käyttöoikeuden luovutukseen, eli se siihen saa sen isomman hankintameron olettamaan myös. Et se voi olla kohteen korvaus tai haittakorvaus, mutta siitä huolimatta se täyttää tuon lunastustoimituksen sitten. Ja tuollakin taas, että voi olla näitä taimikojen puustomenetyksiä odotusarvo lisineen, että jos se on tuolla osittain verovapaaksi luovutusvoittoihin, että ne korvataan kerralla niitä, niin voi ollakaan, että se ei mene sinne 2C-lomakkeelle verotettavaksi, vaan taisi sen isomman hankintamenon olettamaan siinä. No sitten voi olla tämmöisiä jos pellon tai pihan alle sijoitettu johto ei estä alueen käyttämistä viljelymaana tai pihana tai puutarhana, mutta saattaa pysyvästi estää rakentamista tai painavilla koneilla liikkumista, niin että se muuttuu vähän sen tai rajoittaa sitä maankäyttöä, niin tämmöinen haittakorvaus voi olla esimerkiksi estehaitta peltoviljelyssä, etäisyyshaitta maa- ja metsätaloudessa, päistehaitta, eli pellon koon muodon vaikutus viljelykustannuksiin, kiertohaitta asumiselle ja näin edelleen ja näin edelleen, meluhaitta ja maisemahaitta. Ja joskus sillä voidaan jopa kiinteistöarvoakin korvata. Eli sen mukaan vahingonkorvaus tai siihen verrattava korvaus on veronalaista tuloa vain, jos se on saatu veronalaisen tulon sijaan
tai korvaukseksi tulojen tai elatuksen vähentymisestä. Ja korvaus katsotaan saaduksi veronalaisen tulon sijaan, jos sillä korvataan sellaisen tulon saamatta jäämistä, joka olisi ollut veronalaista tuloa. Eli jos sillä korvataan vaikka menetettyä maatalouden tuloa ja siitä saa jonkun könttäkorvauksen, niin se verotetaan maatalouden veronalaisena tulona. Nämä voi olla joskus isoja. Näitä on esimerkiksi ratahallintovirasto, mikä niin hallitsee näitä, niin esimerkiksi näitä on korvannut tai tiealueita. Ne voi olla aika huomattaviakin korvauksia ja ne voi tulla suoraan maatalouden tuloksesta. Siellä voi olla aika isoja summia sitten. Ja siinäkin on, että jos korvataan maanviljely, jotka nostavat viljelykustannuksia, niin saatu korvaus on maatalouden tulo, samoin elinkeinotoiminnan tulo. Mutta sitten jos siinä korvataan asumisen kustannuksia lisäävästä haitasta, niin se on verovapaa. Eli käytännössä, jos teillä olisi maatila ja siinä olisi sitten tulisi jotain korvausta, niin pyytäkää erittelyä korvauksen summasta, että tämä koskee hyvin pieni osa, koskee maataloutta ja sitten hirveän iso koskee sitä asumista siinä, niin se on verovapaa sitten se asumis. Siis yksityistalouteen saatu korvaus. Niin. Että semmoiset siinä niin kuin on noin. No sitten jos siitä korvataan ihan rakennuksesta, koneesta tai muusta kuluvasta käyttöomaisuuden saamusta korvauksesta, niin ne epäsuorasti tuloutetaan sinne poistokohtaan, mutta en mä nyt ole kuullut, että no joku tietysti tuotantorakennus voisi olla, että sitä. No, tai en mikään raktori mene käyttökelvottomaksi siitä, että sitä, mutta jos tämmöistä korvausta olisi mahdollista, niin se menisi pienentämään menojäännöstä. Ja sitten jos se tulee yksityistalouteen, niin se on monestikin sitten verovapaata. No sitten nykyään nämä luonnonsuojeluhommat ja kohta ruvetaan ennallistamaan metsiä kovasti ja näin edelleen, niin nämä monesti täyttää nämä luonnonsuojelualueeksi luovutetut, niin ne on joko kokonaan verovapaita tai sitten ne on osittain verovapaita. Se on aina vähän riippuu sitten, että minkä nojalla niitä on. Tuohon otin tuon Metso-ohjelman täällä. Eli jos teette Metso-ohjelmassa määräaikaisia sopimuksia, ja siinähän korvataan sitä puuston menetystä ja näin, niin eli jos saa 10 vuoden määräaikaisen suojelun sen, niin se on verollista se 10 vuoden sopimus, mutta 20 vuoden sopimus on verovapaa. Et jos se on mahdollista saada sinne, ja tiedät, että 20 vuoteen ei tulla tekemään sille puustolle mitään, ja saatte korvauksen siitä, niin se on verovapaa se 20 vuoden sopimus. Sitä mä en tiedä, että minkälainen tämä Helmi-ohjelma on, että onko siellä tämmöisiä samanlaisia nämä, mutta toi nyt on siinä Metso-ohjelmassa kirjoitettu aina. No nyt tilatukioikeudet lakkaa sitten olemasta. Vuonna 2006 ne tuli ja nyt ne lähtee. Että ne oli sitten, se oli sitten siinä se. Ja tukioikeuksia on voinut myydä, ostaa, vuokrata, lahjoittaa, vaihtaa, mutta vain viljelijöiden kesken. Ja viljelijä on voinut ostaa tukioikeuksia erillisinä tai maatalousmaan hankinnan yhteydessä. Ja niitähän on tarvittu noiden tiettyjen tukien saamiseen. Ja vuodesta 2023 alkaen tuet perustuvat maatalousmaan pinta-alaan ilman erillistä tukioikeusjärjestelmää. Ja tukioikeuksien perusteella tuki haettiin viimeisen kerran 15.6.2002 päättyneessä tukihaussa. Ja nehän tuli suurimmaksi osaksi vähän niin kuin maitokiintiöt viranomaispäätöksellä, noin tukioikeudet.
eikä niistä ole tarvinnut silloin aikoinaan maksaa mitään, eikä niitä missään vähennettykään. No sitten jos niitä on ostanut, mitä nyt esimerkiksi SPV-yhteydessä on saanut vähentää tukioikeuksia tai niitä on voinut ostaa, jos on raivannut peltoja ja näin edelleen, on voinut vähentää vuosimenona kerralla tai vaihtoehtoisesti 10% poistoina sitten. Ja jos nyt sitten on niin, että niitä on voinut, minäkin on viime vuonnakin vielä esittelin noita kalvoja, missä on ollut, että peltoa ostetaan, miten se jaetaan eri omaisuusosille tukioikeuksia, salaojille ja näin edelleen, niin 15.6.2022 jälkeen luovutettuja tukioikeuksia ei saa arvostaa eikä siis vähentää tuloverotuksessa enää. Se on ollut sen jälkeen tehty. Mä tein kyllä heinäkuussa kauppakirjat peltokauppaa, niin siinä kyllä vielä ne eriteltiin sinne. Ja jos on nyt sitten tukioikeuden hankintameno tai sen vähentämättä olevaa osaa, niin se on vähennettävä kokonaan keväällä 2023 annettaessa verovuoden 2022 veroilmoituksen. Eli käytännössä jos on poistomenettelyssä tukioikeuksia. Eli sitä ei voi jatkaa enää. Eli kun ne menettää vuoden lopussa arvonsa, niin sitten ne vähennetään se poistamaton meno ja mitä tukioikeuksista on, niin kerralla pois sitten. Yleensähän ne on kerralla vähennetty muutenkin, mutta voi olla tietysti tapauksia, että voi olla isoja potteja, mitä on ostettu. No siinä sitten en tiedä, olisiko niitä nyt niin hirveästi, että tulisi ihan maatalousministeriön tappiolle sen kerralla rovauttaa sen sitten vähentämättömän tukioikeuden pois siellä, niin. Mutta jos se menisi maataloustappiolle, niin sitähän on mahdollista seuraavan 10 vuoden aikana vähentää verotuksessa sitä tappiota, tai sitten tietysti pyytää vähennettäväksi pääomatulosta se tappio, jolloin se esimerkiksi teidän puumyyntituloista vähennetään suoraan se maatalouden tappio pois. Ja tuossahan se on. Ja tietysti tuossa on, että voihan sitä, niin kuin, että ei tee kone poistoja, sitten jos mä teen kerralla tämmöinen tukioikeuspoisto, niin jättää sitten näitä vaikka muita poistoja tekemättä, että se pysyisi plussan puolella, vaikka se maatalous siellä sitten. No tuossa on vähän semmoista muistettavaa nyt sitten, mitä on tuonne. Oli jo käytössä verotuksessa, mutta edelleen, eli tuohon tuloverolakiin tuli säännös lisättiin, eli 1200 euroa tämmöinen, minkä voi kerralla poistaa, eli 1200 euroa konehankinnat, niin ei tarvitse poistojen kautta enää laittaa, vaan voi kerralla vähentää pois niitä. Ja metsätaloudessa se korotus oli huomattava 200-600 euroa. Ja tosiaan sellainen koneiden ja kaluston laitteiden käyttö, todennäköinen taloudellinen käyttö, aika jos on enintään 3 vuotta, niin sen voi poistaa kerralla, riippumatta sen summan suuruudesta. Mutta traktori ei ole sellainen, että se voisi kerralla poistaa. Todennäköinen käyttö ikään on isompi. Eikä merkistä, niin mä en ota siihen kantaa merkistä sitten. Onko Valtera sitten vai Nyholland vai mikä sitten, että minkä voisi poistaa kerralla. Sitten oli tuo alaraja nousu, tuli tuosta arvonlisäverosta. Niin tuli 2021 alkaen tuli silloin muutos, eli se on jo ollut voimassa pitemmän aikaa siinä. No sitten tuo tuplapoisto. En tiedä kuinka aktiivisesti olette käyttäneet, mutta se on siellä olemassa edelleen. Eli uusien koneiden hankintoihin niin on mahdollista, vaikka ne aurinkopaneelit nyt sitten. Niistähän voi tehdä nyt sitten se 50% poiston esimerkiksi. No sitten vähän tuommoisia, tähän lähemmäksi mennään väliintilin päätöstä, niin se auttaa niin kuin monessa asiassa, pitää tietää, mitä tekee.
jos on tehnyt 10-15 vuotta samalla lailla asiaa, on koko ajan tehnyt väärin esimerkiksi. Ensinnä se on tietysti systemaattisesti mennyt, niin ensinnä. Eli vähän aina tutkailu, mitä on muutoksia tullut. Noin kirjanpito-ohjelmien päivittämiset, jos ne on siellä pilvessä ne ohjelmat, niin siellähän ne päivittyy automaattisesti, mutta sitten tietysti, jos ei ole, niin muistaa niitä päivittää, ja jos on ihan muistiinpanoa vihkoa tekee, niin sehän riittää se päivittäminen, kun ostaa uuden minä, ja näin, niin se hoituu sille. Ja tosiaan sitten, voiko asioita tehdä jollain tavalla, toisella tavalla esimerkiksi? Mä tuohon näytän pikkasen tuosta sähköisestä, että tietysti voisi siirtyä tuommoiseen sähköiseen taloushallintoonkin. Eli jos on vähän enemmän näitä kuitteja ja ne tuntuu, että ne ei pysy kasassa, niin melkeinpä kaikki ohjelmat nykyään toimii niin, että ohjelmat ja tositteet on tuolla jossain pilven reunassa ja laskutus on koneella ja tämmöinen ostoreskontra, että kun laskun maksaa, niin se voi tulla sähköisesti ja se menee kirjanpitoon suoraan ja ohjelma hakee tiliotteita, tilijöikin ne ja tällä tavalla. Että semmoisiakin voi niinku ottaa käyttöön, mutta siinäkin auttaa paljon se, että tietää mitä tekee, koska on mahdollista saada koko kirjanpito ihan sekaisin, kun sitä alkaa testaamaan. Ja näitä on olemassa sitten niinku eri kirjanpito-ohjelmilla sitten. Että siellä on pankkiohjelmat ynnä muut tuolla, mitkä sitten napin painalluksella siirtää niitä tietoja. Että ostolaskut tulee suoraan sinne kirjanpito-ohjelmaan. Ei tarvitse tallennella. Se ohjelma oppii vähitellen, että tältä firmalta tulee yleensä tämmöisiä laskuja, jopa tilijöikin niitä oikein sitten. Ja tuossa on tuommoinen, että miten se sitten, kuinka monta viivaa, että onhan täällä hakkerin hyvä iskeä moneen kohtaan täällä, että tuolta mihinkä pystyy aina niin kuin väliin menemään sitten ja tiedot karkaamaan. Pääsääntöisesti kaikki on ollut tyytyväisiä, ketkä on siihen lähtenyt, mutta osa on palannut vanhaankin. Noi laskutusohjelmat on ehkä yleisempiä. Melkein monessa kirjanpito-ohjelmassa on valmiina se laskutusohjelma, niin se kannattaa ottaa käyttöön. Niitä on olemassa hyviä, ihan semmoisia, saa kirjoittaa laskun ihan normaaliin pankkisiirtoonkin, mutta monessa tuolla on ihan olemassa valmiita semmoisia, jos haluaa e-laskun, jotkut firmat haluaa pelkästään e-laskuja nykyään, niin olemassa ihan semmoisia sivustoja, mistä sen pystyy lähettämään suoraan, tai sitten voi olla omassa ihan esimerkiksi osuuspankilla on pystyt laittamaan, jos olet yritysasiakkaana, niin suoraan sen e-laskun sieltä. Niin niitäkin kannattaa ruveta tutkimaan. Eli siellä on laskun, kun laittaa vaikka Suomen tiedon ohjelmasta, niin sitten se menee näiden välityspalveluiden kautta tuonne eri systeemeihin. Et sitten mitä muita mahdollisuuksia siinä on, niin että vaikka se ohjelma olisi pilvessä, niin sitten voi olla antaa jollekin muulle mahdollisuudet käyttää. Vaikka itse tekisi kaikki muun sinne, niin sitten joku muu voi käydä katsomassa sen tilinpäätöksen välillä tai sitten käydä välillä neuvomassa etänä sitä. Se on ihan kätevää. Mäkin teen aika paljon sitä. Sitä ei tarvitse lähteä enää ajelemaan, vaan käy ne katsomassa siellä. Eli jokaiselle löytyy sopiva vaihtoehto itselleen tuohon kirjanpitoon, ja se voi olla ihan samalla lailla vielä, niin kuin käy ihan täysin vihko, mihinkä laitetaan ne 50-100 kuittia, numeroidaan siihen, ja alvit eritellään, niin ihan hyvä. Jotkut tekee ihan Excelin taulukkoon ne käy, tai sitten on kirjanpito-ohjelmia, että se on niin kuin, että semmoinen, mikä itselleen niin kuin on sovelias, niin sen vaan käyttöön sitten. No tuossa nyt sitten, että mitä nyt tuli tämän
kesän aikana niin verovalmistelun yhteydessä niin semmoisia nousseita asioita. Toi tappiollinen vuosi, taikka tappiolliset vuodet paremminkin, se yksi tappiollinen vuosi nyt ei mitään. No sitten noita on nyt ollut tosi paljon näitä huomattavaa sivuelinkeinoa. Eli ruokapöydässä vähän puhuttiin, että tässä alueella, kun on, jos on maatilat, on, antaa, on paljon mahdollisuuksia eri, ollaan, tässä on paljon kaupunkeja ja isoja taajamia, niin tuommoisen sivuelinkeinoon, se voi olla koneurakointia, jopa siinä voi niin kuin myydä itseään niin sanotusti lapiotyötä tai jotain tämmöistä, näin edelleen, ynnä muita palveluja, niin näitä on verottajan selkeästi nyt ihan tämän kesän aikana. Viime vuonna, siis vuosi sitten oli jo, mutta nyt oli entistä enemmän, ja ne on ne kirjeet tullut käytännössä niin, että teidät niin kuin, tullaan siirtämään elinkeinotoiminnan puolelle seuraavan vuoden alusta. No sitten oli ensimmäistä kertaa tuo auton kilometrien selvittäminen, niin se oli niin kuin, niitä ei ole niin paljon kyselty, mutta nyt on kahdelta tilalta tuli yhteydenotto, että nyt, että mitäs nyt. Onko siellä laitettu muu selvitykseen vai ajatellaan? No siinä, mä en muista mihinkä se ruksi on siinä, että huomattavia kilometrimääriä siellä on, sanotaan näin, että sehän on sallittu ihan täysin, että sillä ei, kun ne on ollut kummatkin muuten, ne on ollut maatalouden kalustossa ne ajoneuvot. Ja niihin on laitettu se kilometrimäärä, paljonko sillä on ajettu, niin ne kilometrit on pitänyt selittää. Näin se on ollut kummassakin tapauksessa. Se on ollut selkeästi se kaluston auton kilometrien selvittäminen. Sitten on ollut ihan ostojen selvittämistä, että mitä on hankittu. Ja toi tukiviljely nyt on ollut semmoinen, että siitäkin on tullut. Katsotaan, minkälaisia. Mikä tukiviljely on terminä? Terminä, niin. Mä en tiedä, mikä on viljelijä, mikä on tukia. Niin, tuu viljelijä tukea. Niin, tämä on. Mä tästä olin viime, siis, onko se nyt ollut tämä vai viime vuoden puolella, niin olin verohallintoon laiton semmoista, että miten tämä, niin kuin, koska se voi olla kaikkein taloudellisesti niin kuin järkevin olla esimerkiksi, että maksimoi niin kuin tietyillä tiloilla, että se voi sopia siihen viljelyyn, että otetaan ne maksimaaliset tuet ja näin. Se on taloudellisesti kannattavia vaihtoehto. Niin sitten näissä sukupolven vaihdossa siinä jatkamiskysymyksessä, niin nämä on noussut esille siinä, että et ei sitä huojennusta ole saanutkaan, kun siellä ei viljellä muuta kuin niitä tukia. Eli siellä ei ole siis myyntejä. Siellä ei ole myyntejä. Ei. Joo, niin tavallaan se, että mutta sinänsä se on vähän jännä tulkinta verottajalta, että eihän se nyt, niin kuin, jos se on, pitäisikö verottajan vaatia yrittäjän tekemään itselleen epäedullisia päätöksiä, jotta se täyttäisi vain verotuksellisesti niin kuin sen vaateen? Että onko minun pakko viljellä kauraa, jos ei se kannattaisi esimerkiksi? No sitten on tuo maatalouden tappiollisuus. Montako vuotta on ollut tappiollista? Mikä sen on aiheuttanut? Poistot, korjausmenot, onko odotettavissa? Tämä on niin kuin monesti verottaja kysyy itse, miten oletat sen, niin kuin, sen tuloksen kehittyvän. Että sehän on aina kehittynyt, totta kai se alkaa kehittyä sitten. Kysytään. Sitten tämä kassaperiaate, että voihan olla, että meillä ei niitä myyntejä ole siellä ollenkaan, kun sitä satoa on jemmassa, vaikka 3 vuoden ohrat ottaa myyntiä siellä, niin sehän on mahdollista, että ne on siellä jemmassa sitten. No, tässä on, mitä on että onko se toiminta harrastusluonteista ja mikäli sitä harjoitetaan ilman vakaata ansiotarkoituksista, niin sitten se olisi harrastusluonteista ja näin edelleen. No se, mihin ne suurimmat vaikutukset on, tuo arvonlisäverotus ja pallankin nämä sukupolvenvaihdoskuviot, niin vaan joka tilaisuudessa aina sanonut sitä ja joka vuosi mulle tulee niitä vastaan, että jos teillä naapuri käy tai te käytte hakemassa naapurin pellolta vaikka heinät ja se nostaa ne tuet. Tai toistepäin, että te nostatte tuet ja joku muu käy hakemassa heinät. Ja sinne ei tule mitään muuta kuin se tukitulo sinne maatalouden lomakkeelle. Se ei ole maatalouden harjoittamista. Se on maatalouden tuloa, mutta se ei ole maatalouden harjoittamista. Ja sitten kun me tehdään sukupolvenvaihdos, niin se jatkajan kun hakee vaikka tuossa 55 pykälän mukaista huojennusta, mikä on piirsin, niin
niin se ei saa sitä, koska se on uuden aloittamista. Ja silloin siinä niin kuin, ne voi olla pahimmissa tapauksissa, jos on ollut 10 hehtaaria peltoa ja 300 hehtaaria metsää, sillä 10 hehtaarilla peltoa, jos olisi ollut aktiiviviljelyssä itsellä, niin se voi olla se 100-150 000 euroa se SPV-huojennuksen määrä, mitä lahjaverossa välttäisi. Et ne on kyllä isoja summia siellä sitten. Joku muutos, että ei saisi, koska siinähän on ainakin aikaisemmin ollut, että jos luopuja on omistusaikanaan harjoittanut, sen ei ole se on, koskee tuloverolain 48 pykälää, eli luovutusvoittoveron vapautta. Siinä riittää, että on joskus harjoittanut maa- ja metsätalouden harjoittamista. Ja sitten niin kuin SPV-kuviossa riittää se, että joku harjoittaa siellä toimintaa, jota joku sitten tämä jatkaja pääsee jatkamaan. Eli voi olla annettu vuokralle pellot, ja silloin tämä vuokralainen harjoittaa sillä sitä maataloustoimintaa, ja sitten jatkaja nyt sitten ilmoittaa vuokralaiselle, että sori, että mä otan nämä pellot omaan käyttöön ja rupean jatkaan tätä sun toimintaa, niin se riittää. Eli sen pystyy kiertämään sillä tavalla, että joku aktiiviviljelijä vuokraa vaikka vuodeksi kahdeksi ne pellot käyttöönsä. Sitten tämä jatkaja rupeaa jatkamaan hänen toimintaansa. Kuitit, kyllä, joo, näin. Tämä on sitä, ei kuittikauppaa, mutta eikä veron kiertoa, mitä tässä halussa, vaan niin, ostetaan urakointipalvelu ja myydään satoja, vaikka meillä olisi yksi ainut kuitti, missä nämä on tulot ja menot, niin silloin ollaan. Että minulla pitäisi yksi vero-oikaisuvaatimus tai tehdä valitus tuommoisesta, missä on 8 hehtaaria peltoa ja en muista sitä metsäpinta-alaa, mutta niin se tuli bumerangina verottajalta se. Ja siellä ei ollut muuta kuin liitetty peltoon se sato sitten, mutta nyt ne oli tehnyt, nyt tekivät silloin lopettamisvuonna kyllä, myivät satoa, että katsotaan meneekö se läpi, mutta se ei verottajalle vielä siihen mennessä ehtinyt. No niin, sitten tämä huomattava sivuelinkeino. Eli lähtökohtana vain maatilalla harjoitettu toiminta voi olla, että maatilalla harjoitettu toiminta voi olla maataloutta, eli se vaatii sen maatilan, millä voi harjoittaa toimintaa, ja jotta sillä voi olla sitä sivutuloa. Jos ei ole maatilaa, niin ei voi harjoittaa maatalouden sivuelinkeinoa. Se on ihan oogista. Ja sitten sitä verrataan siihen muuhun toimintaan, että tuossa mä näytän yhden semmoisen verottajan kyselyn, mikä oli tullut tilalle, ja se kääntyi. Ihmettelin kyllä suuresti, mutta se hyväksyttiin maatalouden sivuelinkeinoksi, niin olisi oikeastaan se vastine pitänyt laittaa tuohon nähtäväksi kanssa, niin mä näytän sen. Eli jos se menee huomattavasti muuta toimintaa laajemmaksi, sivuelinkeinotoiminta, niin sitten se alkaa täyttämään elinkeinotoiminnan piirteitä sitten. Mutta niin kauan, kun me käytetään niitä maatalouden koneita, kalustoa, rakennuksia siihen sivuelinkeinotoimintaan, niin silloin se on maatalouden liitännäistä ja menee MVL-verotuksen piirissä. Eli maatalouden liitännäiselinkeinoja voi olla maatilamatkailut, kotileipomot, maa- ja metsätalouskoneurakointi, omien tuotteiden jatkojalostusta ja näin edelleen. Ne, mitkä mihinkä se vaikuttaa, niin on tietysti noin myölin asiat, myöl kautta YEL, vakuutusasiat, verotusasiat, tasausvaraukset, kassa kautta suoriteperiaate, SPV-huojennuksetkin myös, siinäkin se voi tulla vastaan sitten. Sitten oli nämä ajokilometrit tuossa, että jos pitää ajopäiväkirjaa, niin ei tarvitse mietiskellä, että mitenkä se hommat menee. Ja tuon mä nyt pomppaan tuosta tuon kilometrihomman, sitä ei käydä noita selvittelemään. Sitten näiden ostojen selvittelyt, että investointeja on joutunut verottajalle selvittämään, jopa pienetkin tuotantopanosten hankinnat tai pienemmät investoinnit on joutunut selvittämään. Ja sitten on tullut hyvin yksityiskohtaisia kyselyitä, että miten se liittyy tuotantosuuntaan, ja paljonkin metsätalouden konehankinnat, niin niitä on aika monesti nyt sitten
ollut selvityksen alla. No siinä on nyt yksi, missä hyvin yksityiskohtaisesti on kyselty, että tarvitsemme seuraavat tiedot veroilmoituksen käsittelemistä varten. Ja tässä oli semmoinen tapaus, että siellä oli maatalouden vuokratulo ja sitten oli vähän jotain, koskaan, että siellä ei ollut mitään myytävää tuloa sinä vuonna. Siellä oli vain niitä tukia ja sitten oli jotain vuokratuloa. Että piti, minkälaista maataloustoimintaa harjoitetaan ja paljonko hehtaareita ja näin edelleen, mitä kasvia viljellä ja millä pinta-aloilla ja minne se sato menee ja mitä koneita ja laitteita ja mistä raaka-aineet hankitaan ja onko tuotantoeläimiä ja mitä eläimiä ja kuinka paljon ja miten ne liittyy tulohankkimistoimintaan. Verohallinnolla selvästi yksi on valmis pohja, koska nämä on samanlaisia suurimmaksi osaksi, mitä tulee tiloille. Ja sitten jos toiminta on ollut tappiollista, niin mistä se johtuu ja onko se tässä, onko käsityksesi mukaan tilan toiminta muuttuvaksi kannattavaksi ja milloin se arvio tapahtuva? Mitenkään rahoita tappiollisen toiminnan? Selkänahasta. Kalustoluettelo, selvitys verovuonna hankitusta kalustosta, selvitys maatalouden menoista ja kulutositteista 10 suurimmasta menoeristä ja niin edelleen, sitten on tuo loppu mukaan. Eli aika yksityiskohtaisia, että enää ei tehdä niin kuin tämmöisiä hyvin vähän mitään verotarkastuksia. Mä en edes kuullutkaan, että olisi tullut verovirkailija tilalle hakemaan mappeja tai näin. Että tämä on jo aika lailla, kun tämän selvität, niin se on jo aika lailla tarkastustoimenpidettä kyllä tuo. Se on siellä kyselyitä, jotka johtuu ihan verovirkailijan ammattitaidottomuudesta. Ei osaa lukea sitä kakkosluokkaa. Joo. Että on esimerkiksi, heillä on tieto, että maataloustukia tulee sama summa. Niin, kyllä. Se katsoo vain siitä tulolistasta, että paljonko sinne on ilmoitettu tukia. Mm. Se ei katso sieltä, jos sieltä on tullut investoitu, niin se ei katso poistolasta. Joo, kyllä. Joo. Tai sitten on tehty alavi-ilmoitus, alavia X-määrä, se ei täsmää tulo. Joo, kyllä, kyllä. Alavien kanssa, ne ei tajua katsoa, että se nyt joka kone. Joo. Että niin pitää turvaa. Kyllä, joo, näin on. Joo. Ja sitten oli nyt on ollut kesällä selvästi huomasi, että joku virhe ollut, onko sitten ruokavirasto nykyvää vai mikä, niin siellä on ollut henkilöille vääriä tukimääriä verrattuna siihen, taikka se on mennyt niin, että suora siirtona automaattisesti on tullut sille Y-tunnuksen tai henkilötunnuksen alle on tullut tietty tukimäärä. Sitten siitä on tullut kysely, että näin täsmännään. No sitten kun sen katsoo vipupalvelusta maksetut tuet, taikka sieltä sen sai sen luettelon, niin ihan varmasti oikea määrä on ilmoitettu. No sitten kun olin virkailijan kanssa keskustelin, että mistä tämä, että tänne on tullut, että meillä on täällä listaus, tämmöiset on tullut. Sitten se alkaakin klikkaa sen siellä verohallinnon sen tukitiedon auki, alkaa käymään läpi, niin yhtäkkiä ne muuttuukin samoiksi ne tiedot. Eli siinä on ensiksi tullut suorasiirtona väärää tietoa. Näitä tuli niin kuin pari-kolme tuli mulla vastaan. Et sielläkin tavallaan varmaan ne sitten huomasi, että hetkinen täällä on väärin näitä, niin ne sitten niitä antoi ohjeen, että ne pitää käydä niin aktivoimassa sielläkin sitten. No tuossa oli sitten oli semmoinen, oli ihan uusi tapaus, tuli mulle, otti yhteyttä, että siinä ei ole nimi eikä mitään, niin elokuun tuohon päivän määrään tarvitaan seuraavat tiedot, että millaista maataloustoimintaa tilalla harjoitetaan, paljonko oli hehtaareita ja mitä viljellään ja mitä satoa käytetään ja laitteita, koneita, mistä raaka-aineet hankitaan ja onko tilalla kotieläimiä. Ja sitten siinä oli, että myyntisi koostuu lähes kokonaan kohdasta muut myyntitulot ilman arvonlisäveroa 165 euroa 27 senttiä. Julkisia tukia oli 25 000 euroa ja kasvinviljelyn myyntituloja, en muista oliko siinä ollenkaan. Eli kasvinviljelyn tila, noin 50 hehtaaria peltoa ja oli ihan voitollista tulosta teki, niin tuli kysymys noista, mitä tuo muut myyntitulot. Se tila harjoitti
tämmöistä koneiden korjaustoimintaa ja olympien tavaraosan myyntiä ja kaikkea tällaista. Niin. Tähän näin, etinköhän mä tähän sitten mitä. Selvittikö sitä sen takia, että onko se niin kuin EVL? Joo, ne se ilmoitti, joo, se oli se motiivi siinä oli, että jos ei se, niin kuin, jos tämä on, että mitä tuloja, että sitten, jos se on elinkeinotoimintaa sitten, niin. No mä olin hyvin pessimisti, että ei tästä niin kuin, ei tästä mitään tule, että tämä on selvästi elinkeinotoiminnan tuloja. Sitä jo vähän aloin siinä, että täsköhän osakeyhtiö perustaa tuonne. Mutta kun siinä lähtee sitä sivuelinkeino-ohjetta lukemaan, niin jos on käyttää niin kuin sitä ammattitaitoa, minkä on tilalla hankkinut ja näin edelleen siihen sivuelinkeinotoimintaan. Esimerkiksi maatalouslomitus katsotaan maatalouden sivuelinkeinotoiminta, koska on tilalla saanut se ammattitaito, millä voi sitä. No, tämä oli tämän koneiden korjaustoiminnan, niin oli käynyt semmoisen koulutuksen maatalouspuolen, missä on ollut maataloutta ja tämä koneiden korjaushommaa saanut koulutusta siellä ja perusteltiin, että tämä koulutus on hankittu sen takia aikoinaan, että pystytään oman tilan koneet korjaamaan ja näin edelleen. Ja, eli ammattitaitovaatimus tuli sieltä. No, sitten sillä oli hyvät lämpöiset konehalli, missä se pystyi tekemään isoja remontteja. Niin sitten se oli rakennettu ennen kuin tämä systeemi niin kuin laajeni, niin halli oli rakennettu sen takia, että pystytään omia koneita korjaamaan. Ja nyt se sitten tekee niitä muutakin korjaustoimintaa perusteella, kun sillä sanotaan, että käyttää omia maatilan niin kuin koneita ja rakennuksia siihen, niin se täyttää sen ja näin edelleen. Niin kuinka ollakaan tuli päätös sieltä, että tämä katsotaan maatalouden sivuelinkeinotoiminnaksi. Se vaan sit puhuu siinä, että hän on kyllä homman sellainen huoltoauto, jumma, että nyt ollaan hiljaa siitä. Siitä ei puhuta mitään. Se on peltoauto. Ei, peltoauto. Mutta niin kuin tavallaan ihan sinänsä ammattitaito, maatilan rakennukset ja näin niin käytössä, niin se on ihan sitä. Siellä oli tietysti oli kyllä monella, siellä oli henkilöauton korjausta ja maatalouskoneita. Ja mä olin ihan varma, että ei varmaan mene niin kuin läpi, mutta joskus se sattuu noinkin. Ja tuossa on sitten yksi sitten tommonen, missä oli elikkä maatalouden tulos 48 736 €, pääosin valtiolta saatuja tukia ja 42 532 €. Selvitä, miksi maataloudesta ei ole lähes ollenkaan muita tuloja kuin tukia, oli verottajalta tuli kirje. Ja pyydän erittelyä maatalouden menoista, oli verottaja laittanut. Ja erittele seuraavat maatalouden veroilmoituksen vähentämisen menot. Arvonlisäverotuksen vähennyskelvottomuudesta 24%. Muut maatalouden arvonlisäverottomat menot 10 000 ja risat. Ja selvitä myös, miten menot liittyy harjoittamasi maatalouteen. Vain voi vähentää tulohankkeista, joo, näin edelleen. Sitten selvitä lisätietoja maatalouden kalustoon kuuluvien ajoneuvojen käytöstä, selvitä seuraavat asiat. Kaikki autolla ajetut kilometrit verovuoden aikana, kopio ajopäiväkirjasta tai jos ei ole pitänyt ajopäiväkirjaa, selvitä seuraavat asiat jokaisesta elinkeinotoimintaan liittyvästä matkasta erikseen. Alkamis- ja päättymispäivä, alkamis- ja päättymispaikka, matkan pituus, ajon tarkoitus. Siellä oli niitä kilometrejä jotain niin kuin 17 000 ja jotain. Soitti, että mitäs nyt, mä että ei muuta kuin alat menee kirjanpidon kuitteja läpi ja tehdä mitään pitänyt millään tavalla. Ja se tuli se pääsääntöisesti toi niin kuin se tulo oli niin kuin, oli peltopuolen tukia ja vähän oli kotieläinpuolen vähän pikkasesti oli jotain vähän heinänmyyntiä tällaisia, mutta pellot oli hyvin hajallaan. Ja siellä oli sitten sellaiset, että siellä sitten muiden eläimet kävivät keräämässä sitten niin kuin laiduntivat siellä ja söivät sen. Se on sallittu, se on niin korju tapahtuu tämmöisen eläimen kautta siinä. Niin. Teki ton, sitten meni kaikki noin puittisan läpi, teki niistä listauksen ja niistä ei tullut ihan niitä kilometrimääriä vielä. Mä sanoin, että
että sulla on pellot kaukana, että laitetaan, että kuinka monta tarkistusmatkaa näin, niin kuinka ollakaan, niin kilometrejä olisi tullut enemmän, mitä hän oli laittanut sinne. Että ihan niin kuin, kyllä se löytyi sitten, kun se on siinä. Siinä, mutta tämmöisiä kyselyitä voi nyt tulla sitten. Oletteko itse joutunut näiden verottajien kyselyyn muita kuin näitä tullut yhteydenottoja, että jos se verottaja soittaa teille nyt sitten, että täällä on tämmöistä, mikä tämä meno on ja miten tämä niin kuin liittyy mihinkin. Ja paljonkin, jos olette tilaa kauppaa tekemässä ja haluaa lisää selvitystä ja näin edelleen, niin aina silloin olette kiireisiä ja on kuuluvuus huono, niin pyydätte kirjallisena aina ne kysymykset. Ei vahingossa niin kuin, tule väärinymmärrystä. Niin kuin, verottaja voi puhua eri kieltä kuin mitä te ajattelette tavallaan siinä ja voi niin kuin, ymmärrä. Verottaja voi kysyä eri asia, mitä te olette ajatelleet ja näin edelleen. Siihen saa rauhassa niin kuin vastata. Että niiden on kyllä kirjallisena laitettava tulemaan. Että siinä on sellainen vaara sitten, että ymmärtää väärin ja sitten on vastannut väärin ja näin edelleen. No tuohon nyt sitten. Kun mennään siihen tuohon tilinpäätöskuvioihin, niin tosiaan noiden rakennusten meno on jäänyt se alta 1 000 euron rakennus, voidaan poistaa kertamenona. Ja noiden, no se on tavallaan, mä oon itse, se ei ole lue missään pykälässä, mutta mä oon sen niin kuin vetänyt siitä, että se on niin kuin siihen, kun se on 20% poistokohta niissä uusissa salaojissa, niin siellä kun on koneessa nyt se 1200 euroa, niin mä olen sen siitä vetänyt. Mutta mitä on rakennuksessa? Rakennuksessa on ollut. Se on noussut tuolla lateella. Joo. Voi, täytyy tarkistaa sen. Mulla on jotenkin jäänyt tuo rakennus. Pienkalustus se tapahtui, se nousu niissä, mutta eli noin, niin kuin tiedätte, että tilinpäätösostona koneita, niistä tehtävät poistot käyttökelpoisia vai jos koneet otetaan käyttöön verovuoden aikana. Ja tosiaan noin, sen koneen rahoittaminen nyt entistä enemmän, kun korot nousee ja näin edelleen, niin tavallaan se, että miten se koneen rahoitus toimii, miten se maksetaan. Ja voi olla, että kaikkein edullisemman rahoitustarjouksen saa tällä hetkellä niin kuin koneen rahoituksesta. Pankkirahaa voi olla kalleinta tällä hetkellä. Siinä hyvinkin edullisia konerahoituksia on paikotellut. Ja mitä huonommin lähtee konekauppa menemään, niin sen halvemmalla voi niitä rahoitussysteemitä saa. Et varmaan siinä vaihtokoneen ja muussa hinnoittelussa tulee kyllä sitten aina vastaan sitten. Tuskin sitä tappiollista kauppaa niistä. Ja sitten toi tuplapoiston miettiminen tietysti, että miten se, mikä siinä on sitten järkevintä. Ja toi kassaperusteen hyväksikäyttö. Ja tämä on nyt sitten tuolla sehän antaa rajattomat suunnittelumahdollisuudet se kassaperusteen hyväksikäyttö. Jos ei ota tuloja vastaan ollenkaan, niin ei tarvitse maksaa verojakaan. Ja jos vaan maksaa menoja eikä tuloja, niin sekin antaa siihen. Ja nyt ensi vuodelle varsinkin, jos se, nämä tukien maksatukset tulee 2023 vuonna siirtymään sitten niin, että 2023 vuonna tulee notkaus niihin tukien maksatukseen. Mä sitä riitin eilen vähän sitä, ja sieltä onkin Ruokaviraston sivulla on semmoinen aikataulu, että millä tavalla ne niitä maksaa, mutta mä en oikein kyllä päässyt siitä nyt loppupelissä selvyyttä, että mä en teillä halua kappouluusta. Lykkääntyy osa 2 kuukautta, osa 6 kuukautta. Niin. Kaikki lykkääntyy, että siinä tulee semmoinen kyykkaus siinä, että siitä pitää sitten selvitä, mutta ei ole vielä taputeltu, että niin. Ministeri on luvannut, että asiaan tulee korjaus. Niin. Ja nähdään.
osittain lykkääty, niin. Eri tuet eri. Niin, että sitä mä nyt, jos se on 2023 se menee, niin silloinhan pitää, niin kuin, pankkiin pitää olla yhteyksissä hyvissä ajoin, että sori, että tänä vuonna saa rahaa yhtään. Sitten niin kuin se muu rahoitus tavallaan, jos on niin kuin sellaisia tiettyjä tuotantopanosten ostoja, miten mä rahoitan, missä vaiheessa mä ne ostan. Koska tavallaan se, että kun se on se kassaperiaate siinä, niin tuleeko niin, että vaikka mulla olisikin rahaa kassassa, mulle tulee niitä menoja, voi tietysti mä pystyn poistoilla pelaamaan niin, että siellä ei säästä poistoja ja sitten vaan niillä menoilla sitten on siellä kirjanpidossa. Ja sitten se 2024 vuosi, niin tuleeko sinne nyt sitten, tuleeko sinne tupla? Ei, se on normaali. Se on sitten vaan kerran. Niin. Syksy on se kaikkein pahin. Pahin, niin. Joulukuussa saattaa jotain kiinni. Niin, että melkein niin kuin nyt, kun teette kirjanpitoa tällä hetkellä, niin kannattaa kyllä miettiä hyvin tarkkaan, että millä tavalla ne minkälainen se ensi vuosi on. Ja kyllähän nyt sitten Kurvinen lupaili tuossa, oliko viime viikolla vai jossain, että siihen nyt voisi tulla jotain näin, että, mutta miten se EU-lainsäädäntö antaa siihen antaa sitten mahdollisuuksia. Niin. Siinä myös se päätöksenteon pohdintaa, että jos ja kun se ei varmaan muutu, että tuet voidaan jakaa enintään kahteen palaseen. Että maksetaanko vaikka 30% joulukuussa vai 60% helmikuussa. Niin. Kumpi on niin kuin, ikään kuin parempi sitten. Jää nähtäväksi, mutta niin kuin Päivi sanoi, niin kaikki tiedetään hyvin, että tämä on hyvin dramaattinen vaikutus, se yksi vuosi, on, kaikki ne veroseuraamukset, kaikki muut, niin siihen kyllä niitä keinoja sitten haetaan, mutta tilatasolla on niin järkevä miettiä se, mitä tässä on. Niin, että kyllä niin kuin, ihan nyt, niin kuin, ja sitten ihan koko tilan konsernin ajatteluna siinä, että jos mulla on jotain puunmyyntiajatuksia nyt ollut, että mä myyn niitä, onko se nyt sitten, vaikka sitä nyt puuta ei nyt tietysti, varsinaisen maatalouden toimintaan hirveästi kannattaisi käyttää, mutta olisiko se nyt sillä, että mä saan sitä kassaa paikalla. Tai onko mulla käyttämättömiä lyhennysvapaita kenties joissain lainatuksissa. Tahtoo tietyt pankkiryhmät olla sillä tavalla, kun mä menen lyhennysvapaata hakemaan, niin siitä tulee heti semmoinen ruksi sinne sitten, että olet huono asiakas. Että nämä kaikki niin kuin, vaikuttaa ja olla tosiaan niin kuin, pitää pankkiin hyvät suhteet. Ja nyt kun tulee, en tiedä yhtään ottavatko huomioon millään tällä, mutta maatalouden ennakkoverolaputhan tulee ihan tässä nyt joulukuun aikana vuodelle 2023, niin onko siellä millään tavalla huomioitu tämmöistä tukien puolesta? Ei varmaan niin. Systemaattisesti, niin. Tukijärjestelmäkin muuttuu niin. Vähän sen, niin se on niin kuin niin. hankala ennakoite, kyllä se on niin kuin olla verovelvollisuus itse. Itse pitää olla aktiivinen todella, että jos siellä on semmoisia vaikka 500 tai 1000 euroa kuussa ennakkoveroja, mitä pitää maksaa, niin nyt sitten ihan hakee siihen minimiä sitten siihen, että vaikka hakee ne ennakot tosi pieneksi, sitten kun tietää, mikä se tukisysteemi on, niin sitten korjailee sitä. Ja tosiaan noin myyntien ajoitus, ostojen ajoitus, ennakko-ostot, ynnä muut, niin nämä on, on nyt sitten, eli tuossa tosiaan toi rahoituskaus nyt sitten, mikä on 2008 ja näin, niin. Eli tosi tärkeää. Itse omalla tilalla sillä on ihan yksi sama. Se on niin siinä juolavehnästä, minkä kasvataan. Ei ole paljon siinä ole siihen, mutta vallankin, jos on hyvin tukiriippuvainen tuotanto, joku emolehmätuotanto esimerkiksi, tietyt kasvinviljelyhommat, niin voi olla todella isoja merkityksiä sitten siinä.
No nythän tämä tavallaan tämä tasausvaraus, jos on tasausvarauksia käytetty tai on tehty tasausvarauksia, niin nythän voisi olla semmoinen optimitilanne tuo 2023 vuosi esimerkiksi, että mä nyt että mulla on jemmassa niitä tasausvarauksia ja tietää, että mulla tulee surkea vuosi niin verotuksellisesti kuin muuten, niin tulouttaa ihan tuloksi noita tasausvarauksia sitten. Eli sillä tasataan sitä verotusta nyt sitten, tai saadaan niitä, jos tuntuu, että aina joutuu ostamaan jonkun kone, että kun tasausvarauksia on jemmattuna, että ne saa käytettyä. Nythän voisi olla sellainen hyvä tilanne, että ne tuloutetaan suoraan tuloksi sitten. Ja tosiaan sitten esimerkiksi tuplapoistokuviot, jos ne on olemassa, niin sitähän voi miettiä, okei, 2023, sehän ei vaadi, että minulla on joka vuosi tehtävä se täydet poistot siitä. Että se 2023 vuosi on semmoinen jemmausvuosi, että en tee poistoja, säästän sen poiston 2024 vuodelle sitten. Niin tuo on sellainen asia ainakin, mitä olisi hyvä nyt sitten miettiä, jos näitä on sinne sitten. Sitten tehty. No tuohon maatalouden nettovarallisuuteen en niitä laskelmia, mitä on normaalisti, niin en noita tuossa näytä, mutta tuohon nettovarallisuuteen lähinnä tuon vaan, että ne on ne varat ja velat. Ja ajattelin nyt sitten, kun tilinpäätöspäivää, jos on tuossa tammi-helmikuussa, niin menisin sitä katsoa vähän, että millä tavalla vaikuttaako tämä kunnallisverojen pienentyminen ja valtionvero sitten, kun se muuttuu nämä, niin onko sillä mitään vaikutusta noihin, tuskin on tuohon ajatteluun, mutta tosiaan tuo nettovarallisuus, että se olisi positiivisena pitäminen, niin sehän voi hyvinkin pysyä nyt ensi vuonna positiivisena sen takia, että kun ei ole varaa tehdä poistoja ollenkaan esimerkiksi, niin kone ja kalusto säilyy silloin tuolla. Ja siellä on tosiaan tuo nämä edelleen 10-20% tämä nettovarallisuuden laskenta sitten, eli paljonko sitä nettovarallisuudesta voi saada sitä pääomatulo-osuutta, niin nyt esimerkiksi voi olla hyvinkin se, että millä tavalla se on aikaisemmin mennyt, että mulla on ollut aina edullista saada pääomatulo-osuutta aikaisemmin, että on ollut niin hyvät tulot, mutta nyt tämä tukien putoaminen 2023, kun ei vaikuta tietysti 2022 vuoden veroilmoituksen vuoden päästä, niin tätäkin voi miettiä, että onko siellä nyt sitten toi, pitääkö vuoden päästä tehdä valintaa vähän erilainen sitten. Ja tuossa nyt oli toi sama homma, mikä oli tuossa alussa ja tuon 22 vuoden tosiaan noita ansiotulon mitä veroprosentteja, tuolla on toi, täällä on se marginaalivero ja tuolla on paljonko nettona jää käteen, niin näytin tuon tuohon nyt vielä uudemman kerran. Mutta tuolla 40 000 euron vuosituloilla, niin neljännes menee käytännössä sitten verottajalle siitä palkkatulosta. Eli se alkaa olemaan, jos 35 tonnia tulee vuosiansio, niin 26 000 euroa on netto, eli siitä 9 tonnia menee verottajalle. Ja melkein 500 euroa on, jos yrittää tonnin tienata lisää, niin 500 euroa maksat sitä veroa. Ja tosiaan siinä on nyt sitten otettava huomioon kaikki nämä maatalouden ulkopuoliset tulot ja näin edelleen sitten, kun näitä miettii sitten. No, tuohon loppuun nyt sitten noita eli tosiaan noihin kirjanpito-ohjelman noihin mahdollisuuksia tulosteisiin tutustua vaan niihin, että mitä siellä löytyy. Ja tosiaan tehdä välitilinpäätöstä ja voi olla niin kuin
tietysti se on aina niin kuin joka vuosi tärkeä, mutta niin kuin vuoden päästä vallankin niin voi olla todella tärkeä katsoa se välitilinpäätös, että ja tosiaan mikä on se tukien määrä, mitä tullaan saamaan ja näin edelleen. Ja tosiaan miettiä nyt niin kuin esimerkiksi tuo korkokustannusten nousu ja tuo inflaatio, se oli mitä mä sanoin, reilu 8% oli lokakuussa se, niin jo tuommoinen, jos on prosentin kustannusten nousu, niin se noin 9% ja 9 vuoden ajanjaksolla joku 17 000 euron lannoitelasku onkin jo 19, melkein 20 000 euroa, kun se menee prosenttia aina niin kuin korkoa korolle. Niin jos se on säilys 9 vuotta 8% inflaatio, niin sehän on niin kuin 17 000 euro lannoitelaskuun 30 käytännössä. Eli se on todella kova se inflaation merkitys. Kyllä se niin kuin on semmoinen, mikä niin kuin pitäisi saada taittumaan sitten, koska jos ei mene niin kuin tuotantohinnat siinä mukana. Niin. Eli noin korjausliikkeet lähinnä siinä, että mihinkä me pystytään vaikuttaa ja noin korkohommat, saadaanko me omia korkokustannuksia alemmin esimerkiksi painojen uudelleenjärjestyksellä ja näin. Noin ennakoiden korjaaminen vallankin nyt ensi vuodelle todella tärkeä ja toi poistojen homma. Ja nyt voisi olla toi alvihomma esimerkiksi. Jos me ollaan vuosi arvonlisäverossa tällä hetkellä ja meillä nyt tulee sitten se tukisysteemit muuttuu sitten niin, että niin saataisiko me vaikka tuosta arvonlisäverosta itsellemme hyötyä sit sillä tavalla, että me saataisiin sitä kassaa vähän liikenteeseen. Muutama euro sitten, jos oltaisiin saama puolella siellä, niin saataisiin tuon alvi-ilmoituksen kautta rahaa liikenteeseen. Toi oma vero, käykää sitä tutkimassa sitä omaa veroa, jos ei siellä niin kuin, jos sieltä ei tule mitään sähköpostia tai muistutusta, että on tullut viestiä tai näin edelleen, niin se ei nyt ihmeellinen maksu tarvitse olla, mikä on vaikka jäänyt maksamatta, niin ulosottolaitokselta tulee kirje, että on 50 euroa joku kulu. Käykää vaikka pari kertaa kuukaudessa siellä katsomassa, mitä ne oma vero on ilmestynyt, että ja se on ihan, siellä on kätevä kyllä niitä. Sieltä näkyy, niin kuin jos on jotain lahjavero-ilmoituksia jätetty tai näin, niin missä käsittelyvaiheessa ja näin edelleen. Ja sinne pystyy täyttämään noita tietoja. Ja sieltähän ei löydy, jos olette jättänyt maatalouden veroilmoituksen jollain jostain kirjanpito-ohjelmasta, maatalouden kakkosverolomakkeen ja sitten mulle tuli yhteydenotto, monta kuin ELY-keskus näihin investointitukihakemuksista, mistä tätä täytyy olla kakkosveroilmoitus sinne, eikä löytynyt mistään, eikä sitä löydy sillä omaa verostakaan, jos et ole jättänyt sen kautta sitä. Mutta jos menee tekemään verovoikaisua 2021 vuodelle, niin menee kahtoon, sieltähän ne löytyy ne kaikki maatalouden tiedot. Löytyy vähän kiertotieltä, niin sieltä sen saa tulostettua. Mutta älkää menkö tekemään sitä oikaisua, jos ei tarvitse tehdä muuta, mutta sieltä löytyy ne tiedot. Ja noi salaojitukset kohilleen, ja tuossa on toi oikaisuaika, mitä nyt se on lyhentynyt nyt, eli 2021 vuoden verotus, mikä nyt on päätökset tullut, niin 2024 vuoden loppuun mennessä sitä voi vielä oikoa. 3 vuotta on aikaa tehdä sitä oikaisua. Eli se on siellä 19 vuoden verotusta voitte oikoa vielä 6 vuoden aattona. Se on osuu viikonlopulle se viimeinen päivä, niin lain mukaan se on seuraava arkipäivä. Niin siihen voi 19 vuoden verotukseen voi vielä vaikuttaa. Ja samaten 2020, niin sekin menee seuraava. Voi 2024 vuonna niin voi tehdä kahden eri verovuoden noita oikaisuja. Joo, niin tosiaan tuommoisena yhteenvetona tuohon nyt sitten, niin tutustua noihin kirjanpito-ohjelmiin ja palaa vähän mieleen niitä. Ja
Ja tosiaan toi alvi-ilmoitusjakson kuvio voisi olla semmoinen, mitä kannattaisi miettiä nyt sitten. Ja tosiaan mä oon tuohon aina yleensä sitten, niin kuin, että miettiä sitä, että oikeastaan tuossa aamupäivän aikana, mitä viisikymmentä ja tuosta puhelin, että tavallaan sitä voi olla, että maatilat joutuu miettimään uusia tuotantosuuntia tai vähän elämäntilanteet muuttuu, niin vähän miettiä, että mikä se voisi olla meidän juttu, että välillä poistaa vähän niitä lappuja tuosta silmien reunolta, että paljon töitä ja paljon tekee, niin olisi hyvä välillä pysähtyä miettimään. Kaikkea ei tarvitse tehdä itse, ja hyvä olisi joku ulkopuolinen käydä katselemassa aina. Ja jos huomaa kirjanpidossa virheitä, niin tehdään oikaisua. Ja tosiaan sillä, mä aina sanon, että kannattavuudella ei leitä vaan paljonko jää kassaan rahaa, niin se on niin kuin, se ratkaisee. Mutta sitten toi, että maksa itsellesi palkkaa. Et opetelkaa siihen, että se niin kuin olisi toi, teillä olisi maatalouden tili ja olisi yksityistalouden tili. Ja siirtäkää ne yksityistalouden tilille aina kuukausittain, vähän niin kuin olisitte palkkahommissa muuallakin. Koska jos te pystytte vaikka sen tonnin siirtämään sieltä, sitä rahaa yksityiskäyttöön, niin, ja pystytte maksamaan vielä maatalouden kaikki noi tilimenotkin, niin silloinhan se on teidän toiminta ollut ihan kannattavaa. Ja jos on puoliso siinä, kun yrittäjäparissa niin kummallekin, niin kumpikin saa omaa tili kummallekin, niin jokainen saa turvata rahansa, mihinkä itsellistää sitten. Että toinen voi ostaa mopoja ja toinen voi ostaa polkupyörän. En sano, kumpi voi ostaa kumman, että sillä ei ole merkitystä. Mutta se tulisi tavallaan se ja niin kuin se, että pystyy hoitamaan, että se maatalouden pystyy pyörittämään ja näin edelleen, että pankki saa omansa ja verottaja saa omansa, niin eihän me sen takia sitä toimintaa tehdä, että ne muut pärjää. Kyllähän meidän pitäisi ensiksi saada rahaa ja sitten niin kuin ne muutkin siinä sitten. Että me 20 vuotta maksetaan pankille eikä itselle saa mitään siinä, niin on se pankki saanut hyvin pärjännyt siinä, että kyllä siinä niin kuin yrittää johonkin saada sitä sukaan varteen vähän sitä. Mutta tämä on helppo minun sanoa täällä, niin kuin näin, että tehkää tällä tavalla, että todellisuus on tietysti toisenlaista. Ja tosiaan sitten, että budjetoida sitä rahaa sitten perheellekin sitten siinä. Mutta tuossa oli tuo mun, se oli nyt hyvin tuommoinen teoreettista painotteiden noista tuulivoimaa ja näistä lunastus näistä, mutta niitä asioita ei ole paljon käyty läpi, niin. Tämä oli tällainen tällä kertaa. Tämä oli oikein hyvä, ja vaikka todellisuus on toinen, niin kyllä neuvot aina vastaan kannattaa ottaa tehdä, mitä itse sitten pystyy siihen. Kiitos Hannu. Nettiin sitten lataamme. Mä laitan, ja siellä oli ihan hyviä kirjoitusvirheitä, niin mä voisin. Sitten pari minuutin tekniikkatauko, niin saadaan toi Olli sitten tänne. Tuotko sinä koneen tähän vai? Joo, mä en ole. Joo, selvä. Niin. Mä otan tämän koneen. Ihan samalla se alvit menee, ihan samalla lailla joo. Mä, joo. Otan täysin menee siihen. Mitenköhän tämä nyt sitten, jos mä otan tästä pois. Niin. Mä otan vaan sitten hetkeksi, mä ykkäsen vaikka tänne. Niin, mä otan nyt pois. Päivi kiitti vaan tähän mulle, niin mä yritän tähän. Katsotko sä yksikin? Joo. Anteeksi ryppisestä viestistä, mä siinä vähän... Ei mitään, no kyllä. Joo, selvä kenttä. Sen mä katsoin itse samanlaisia. Perkele, terveisiä. Pysykää terveisiä. Eikä, me lähdetään kuulemaan. No, muuten jo päivänä. Kiitos. Lähden. Joo, moi moi. Niin mä otan tähän. Odota oli ihan sekunti, niin mä saan tän
mikrofoni täältä kytkettyä tälle. Go to the Bluetooth menu of your mobile device. Start to the Jabra product from Joo, tuo voi viedä sinne Ollille. Mitä se on? Mitä se on? Nyt se kuuluuko sinne linjoille mitään? Olli Tuomala, lähitapelle. Sulla on varaa vakuutukset kunnossa käsikirjan paketissa, toi on sattunut, mutta kyllä on lisää vakuutuksista ja lähitapiolla. Joo, pikkuvahinkoja sattuu ja on vain sanotaan, että sunnuntai hommista piruvia puolet, että ei tässä huonosti käynyt. Mähän olin pyytänyt tuohon noiden palkataulujen eteen. Joo. Niin, että jakaa tuonne Teamsiin, niin mä saan teille. Niin. Joo, pari asiaa vielä taulua lähemmä. Okei, joo. Siinä. Niin, Tämä on tiukannut täällä. Oikeassa ollut. Kyllä. Joo, eli Tuomala Nouli Lähi-Tapiola Pirkanmaa, toimin maatila-asiantuntija Tampereen alueella ja viljelijä itsekin, että sillä on tuttu asia tuon maatalous ja pari mapillista kuitteja odottaa vientiä kirjanpito-ohjelmaan, että tässä verkosta tulee jo kiire. Mutta joo, mukava tuoda Lähi-Tapiolan tervehdys ja niin lähdetään meneen eteenpäin. Elikkä mehän ollaan elämänturvayhtiö ja keskinäinen asiakkaiden omistama vakuutusyhtiö, ollaan vahinkovakuuttamisen markkinavuottaja. Ja meillä on se 19 aloyhtiö täällä Suomessa, että toimitaan yhtiömallin mukaan. Ja palvelemme henkilö, maatila- ja yritysasiakkaita kokonaisvaltaisesti. Ja ei olla enää sellainen perinteinen vakuutusyhtiö, vaan nykyään käytämme nimeä elämänturvayhtiö. Eli annamme turvaa niin terveyteen, talouteen ja sitten siihen omaisuuden turvaan. Mun teilläkin yleisöllä on se maatilavakuutus, mutta sitten se koko kokonaisuus on aina tärkeä. Ja varsinkin se maatilayrittäjä itse. Ja tosiaan niin ollaan hyvin tuossa maatilavakuuttamisessa mukana, eli maanlaajuisesti niin se markkinajohtajuus on hyvä, eli markkinaosuus on 6% ja tässä Pirkanmaalla niin 70% maatiloista on päinvastoin. Ja koko yhtiöryhmässä niin tämä maatilavakuuttaminen näyttelee noin 10% osaa tästä kokonaisvolyymista. Ja kaiken kaikkiaan Suomessa niin noin 150 maatila-asiantuntijaa on tätä palvelussa. No sitten Pirkanmaasta. Eli toimitaan 15 kunnan alueella ja meillä on hyvin kattava konttoriverkosto. Meillä on 13 konttoria on tässä Pirkanmaalla. Korvataan vuosittain yli 42 miljoonaa euroa ja on vaihtotapauksia noin 45 000 kappaletta vuosittain, josta 90% on korvattavia. Ja läpimenoaika valtaosassa on selkeässä tapauksessa, niin päivässä saadaan käsiteltyä maksu. Ja ylijäämää niin käytetään sitten niin asiakashyvityksinä ja sitten tähän palvelujen kehittämiseen ja oman lähiympäristön hyväksi.
Ja tässä on vähän meidän yhteisökunnallista jalanjälkeen. Niin maksetut korvaukset, tämä on nyt 2020 vuodelta, niin 42,6 miljoonaa euroa. Ja sitten ollaan keskittämisen tuja maksettu 5,5 miljoonaa. Ja sitten S-ryhmän kotitalouden vakuutukset kerryttää S-bonusta, niin sitä on palautettu 2,1 miljoonaa. Ja sitten paljon kontroidaan toimintaa ja tähän yhteiseen hyvään antaa. Ja nyt kun veropäivä oli, niin yhteisövero on 1,59 miljoonaa ja kaiken kaikkiaan 20. Ja siihen yhteiseen hyvään, niin on näitä alkusammutuskoulutuksia ja sitten hyvin tärkein on tämä meidän sammutin tarkastus. Elikkä tänä vuonna ollaan tarkastettu noin 6000 sammutinta yhteistyössä Tamexin ja Oliveden sammutinhuollon kanssa. Ja sitten ollaan paljon jaettu heijastinliivejä päiväkoteihin ja kouluihin, että niitä on aina kauhean mukava viedä ja samoin näitä heijastimia. No sitten mä ajattelin, että tänään puhutaan tämmöisiä talousasioita, niin tästä sijoittamisesta vähän. Tietysti nyt maatiloilla on sillä lailla ankeita ajatella, että tämä sijoittaminen on ehkä vähän sillä lailla tylsä aiheena, mutta aina on hyvä pitää se kuitenkin mielessä ja varautua pahan päivän varalle. Ja me otetaan tosiaan sen vakuuttamisen lisäksi niin sitten varautumaan ja vaurastumaan taloudellisesti. Ja no mites säästäminen, niin kenelle? No aivan kaikille. Se on hyvin tärkeää kaikille ja lapsille ja lapsenlapsille. Voidaan jouluaikaan ajatella, että voisi olla sitten muussa niin säästöhomma. No mitä? No esimerkiksi rahastosäästäminen on oikein hyvä tapa aloittaa ja pienistä purosta kertyy iso virta, että vaikka europäivässä, niin 30 euroa on se minimisumma rahastoon, niin voi olla ihan kiva. Ja semmoinen hyvä pointti, että meidän rahaston säästäminen niin on siitä, siinä on matala kynnys, eikä meillä ei ollenkaan mitään merkintäpalkkioita, eikä myöskään lunastuspalkkioita, niin kuin pankkeilla. Se kannattaa pitää mielessä. No miksi, niin aina on hyvä pistää sukan varteen ja miten niin rahaston säästäminen takaisin henkivakuutus säästäminen on oikein. Ja meillä on tuolla meidän sivuilla, niin on tuo lähitasolla pian sijoittaminen, niin sieltä löytyy niitä rahastolaskureita ja muuta, ja siellä on kerrottuna meidän rahastoista, ja sitten tosiaan niin muistakaa se, että ei ole myös niitä nostuspankkeja. Ja sitten kun näitä sijoituksia hoidetaan, niin niitä hoidetaan kuten omia meitä. Lähitasolla on pitkä kokemus parojen sijoittamisesta. Tämä on perustettu 1865 ja siitä lähtikin. Ja sijoitusfilosofia on, että pyritään saavuttamaan mahdollisimman hyvää tuottoa niin valitsemalla riskitasolla. Ja pyritään välttämään turhaa kaupankäyntiä ja arvostetaan kustannustehokkuutta ja läpinäkyvyyttä. No lähitapiolla sijoittajana, niin se sijoitusvarallisuus on noin 17 miljardia ja tuossa näkee vähän, kuinka siinä tapahtuu. Niin paljon siellä on myös turvallisesti noissa korkosijoituksissa. Ja sitten kuinka se voi aloittaa, niin tässä on meidän sijoittamisen ja säästämisen asiantuntijat. Eli herrat itsenäisyyden karunta ja siellä on Männistön Timo, on asiakkuusjohtaja ja vastaa vähän yksasiakkaan. Omista sijoitusrankaisuista ja sitten tulee juovuodisto ja kyläjärjussi ja Eeli Palojärvi. Ei muuta kuin heihin yhteyttä. Niin katsottavat tekevät hyvän ratkaisun. No sitten maatilavakuuttamisen yhteistyökumppanit, että mitä semmoisia etuja on ja missä Lähitapiolla on niin mukana ja neuvotellut, mistä on sitten hyötyä meidän asiakkaalle, omisten asiakkaalle. Niin meillä on tämmöinen sopimus tullut Rentokilin kanssa. On, on,
on sillä että nämä hygieniariskit ja muut on aika tärkeitä asioita, ja sitten joskus voi olla sellaisia vuosia, että on virustihiiriä, rottia, vaikka lintuongelmaa, niin sitten me ollaan neuvoteltu lentokinin kanssa tämmöinen yhteistyö, että meidän asiakkaat saa 15% niin alennusta niistä tuulaistorjunnasta ja kaikista tarvikkeista. Tämä mielessä, jos tulee tämmöistä tuulaisongelmaa. Ja sen paljon saa tätä ihan sillä tavalla, että soittamalla suoraan tuohon numeroon ja kertoo, että minkälainen tila ja minkälaista ongelmaa siellä on. Että niin, sieltä sitten tulee lentokiltä kartoittaja ja tekee sitten toimenpiteitä. Aina tosiaan niin se alennus tulee sillä, että ilmoittaa sen, että on meidän asiakkuuskokaan. Sillä tulee sitten meillekin tiedon. Ketunus taas ponnaa. No sitten on tämä Elotec-yhteistyö. Eli silloin kun otetaan tämmöinen palvelupartijärjestelmä Elotecilta, niin me annetaan siihen se 10% alennus. Alennus eli otetaan sillä tavalla osaa, että meille ilmoitus niin siihen, se tulee sen keskusjärjestelmän kautta se alennus, mikä on nyt se ohjauskeskus, niin siihen annetaan sitten osuutta. Ja tämähän on se järjestelmä, missä asentaa se putkistus sinne tuotantorakennukseen, mikä ottaa niitä näytteitä. Ja iso etu siinä on se, että sitten kun se laitteisto on asennettu ja siitä meille tulee tieto, että se on, niin me annetaan tuo 20% alennus vakuutusmaksu. Ja se on ihan uudessa isossa pianto-navetassa, niin se on ihan merkittävä saavutus. Ja sitten tämmöisenä uutena niin on tullut konevuokraus ja vauriokorjaukset niin yhteistyötä hankkijan kanssa niin, että kun tulee tämmöinen koneenvahinko ja tarvitaan vuokraaktoria, niin sitten meidän kautta niin saadaan se alennus siihen, että siinä on se 10% alennus sitä vuokrahinnasta. Plus sitten, että kun yleensä on se, että konevuokraajilla on se vähintään se kuukauden vuokra-aika, niin meillä on saatu tyvistettyä sillä lailla, että myös pienemmällekin katkolle, niin aikaan se 2 viikkoa. Ja sitten jos kalustoa menee rikki, niin sitä vauriokorjausta, niin hankkijamilla korjaamalla niin 10% alennusta. Elikkä se on ihan sillain kyllä myös ihan merkittävä. Ja tämä toimii sillain, että kun meille tulee tieto, että on vahinkoa sattunut, niin sitten me kysytään asiakkaalta, että onko tarvetta vuokraaktorille, ja jos on, niin sitten me ensisijaisesti tarvitaan tätä hankkijaa. Ja sitten me otetaan hankkijalle, että asiakkaan luvalla sitten hankkija voi ottaa yhteyttä ja kysyä, että minkälaista konetta olisi tarvetta ja minkälaisella varustuksella. Ja siellä on Matikaisen Esa on tuossa Tampereen hankkijalla, niin konemyyntipäällikkö, niin sitten ne voi ottaa yhteyttä ja kysyä. Mutta aina sillä tavalla, että se on oltava sen mainita, että on näitä jolla ja ollaan siinä myös mukaan. Ja tässä nyt vähän esimerkkejä, että sillä vuokralla hintansa varsinkin sesonkin aikaan tuo toukokuun, niin se on silloin on paljon kysyntää vuokrakoneille, niin hintakin on tietysti vähän kovempi, mutta sitten se laskee siinä. Ja varsinkin sitten vauriosyrittäjille, niin tuo talvikausi, niin se on vähän kohtuullisempi sitten. No sitten tämä lähitapiolla rahoitus on semmoinen, me ollaan kyllä iso autorahoittaja, mutta sitten se ei ole ehkä maatilasekkaille tuttu, että meidän kauttakin saa myös rahoitusta koneisiin. Ja ehkä teille niin tämä enemmän koskisi juuri reaktoreita ja tämmöisiä maatalouden pakettiautoja, tappeja, miksei henkilöautoja kanssa. Ja tämä on semmoinen nopea sähköinen prosessi, että maatilasekkaiden yhteyttä, niin me sitten järjestetään sitä rahoitusta. Ja on siis tosiaan näin, että tällä hetkellä niin se koskee enemmän tämmöisiä niin kuin rekisteröitäviä ja ympärillä liikkuvia koneita. Eli niin kuin sanoin, niin traktorit ja sitten autot. Siis varmaan tällä hetkellä tietysti yksityistalouden ajoneuvot.
että tota, valitettavasti siitä on tällä hetkellä vielä rajattuna pois niin uimurikkaimmin koneet ja metsityökoneet, mutta katsotaan, että tulevaisuus tuo tullessaan, jos saa sitten sekin vaan näpetettyä. Ja sitten kun tämä toimii, niin tuottoaika niin on maksimissaan niin 6 vuotta ja käsiraha on 20% pääsääntöisesti. Ja juuri tarkistin, että mikä se korko nyt on, kun korot on noussut, niin jotain, että onko vielä, niin tosiaan toi kiinteä 6% korko, niin se voitaisiin päätösostuksille sillä irtoa. Perustamiskulu 200 € ja esittelykulu 7 €. Ja tietysti sitten tehdään siihen suuntaan. No, jos ei sillä tavalla, että tulee muuta investointavaa tai muuta, niin sittenhän meillä on yhteistyö Säästöpankin kanssa. Pankki on tietysti hyvin tärkeä maataloudessa ja suurimpiahan ne sukupolvenvaihdokset ja sitten nämä isot investoinnit. Semmoista lievää yhteistyötä on ja hyvä ainakin mainita, että vakuutukset on lähitapiolassa, niin pankkikin luottaa siihen, että yleensä rahoitus järjestyy ehkä vähän kummin sitten, mutta vastaavasti ennen kaikkea se maatilayrittäjä on itse hyvin tärkeä vakuutta. No sitten MTK-edut. Eli pääsääntöisesti samalla jatkuu niin kuin ennenkin, eli meitä saa sen 10% alennuksen niin maatilavakuutuksesta. Eli se on ihan kyllä ja kattava ja sillä maksaa myös jäsenmaksua, MTK-jäsenmaksua ei vaan pitkälti vaikka täysin. Ja sitten jos on tätä sijoituspuolta, on meillä, että on 10 000 € sijoitus säästöhenkivakuutuksessa, niin sitten tuo alennus nousee tuonne 5%. Ja samalla sitten MTK ja MHU-jäsenet saa niin kotivakuutusta 20% alennuksen. Ja MHU-jäsenillä niin sitten metsävakuutuksessa kanssa on 10%. Ja sitten aina toivotaan SPV:tä niin kaikille uusille MTK-nuorille videoille, jotka auttaa tilanpidon 2023, niin me tarjotaan samoin. Eli se sitten toimitetaan tilalle. Ja samutin tarkastuskiertueet pyörii normaalisti, eli keväällä taas lähtee, ja nyt niitä on osittain vähän ainakin myös syksylle. Ja jos jollakin on sammuttimet tarkastamatta, niin ottakaa yhteyttä, niin lähdetään kuponkin, voi käyttää sitten Leppämäellä tai Tammeksissa. On tärkeää, kun on kausi päällä ja muuta, niin sammuttimet on kunnossa. Näin, ja tässä vielä meidän rautainen MAME-tiimi, eli Vainionpään Johanna toimii tuolla Häneenpyrössä. Viikas Akselilla ja Valtilan Mika on sitten tuossa Vammala-Sastamaa alueella siinä lähipiirissä. Ja mä toimin sitten tässä Tampereen alueella ja Pohjois-Pirkanmaa. Aina kun tulee jotain syyttävää tai muuten, niin ei muuta kuin olette oikeasti yhteyttä, niin pitää auttaa ja avaa. Eikä se etuhan meillä on, että me ollaan asiakkaille, että me ollaan aika hyvin tarjottavissa ja saa puolella kiinni, että meillä on semmoista hyvin niin ihmisläheistä palvelua edelleen. Mulla ei muuta kuin että tämmöistä ja on hyvää, rauhaisaa, turvallista joulua ja vuodenvaihdetta. Olisiko mitään kysymyksiä tällä näillä? Tyhjentävästi. No niin, hyvä. Joo, kiitos. Kiitoksia. Sijoitukset kuntoon ja vakuutukset kuntoon ja sammut sinne kuntoon. Juuri. Epäilä oli. Tästä vielä hankkeella nyt sen verran, kun sanoin, että ensi perjantaina kappaksi 7 koulutus Teivossa. Se on se käytössä, niin tulkaa sinne. Sitten toinen koulutus on 13.12. Lempäälässä. Se toistetaan ja tallennetaan. Että tietoa sinne sitten. Tervetuloa mukaan ja kiitos tästä päivästä sinne linjalle sekä tänne paikalla olijoille. Oikein hyvää syksyä ja hyvää joulua. Kiitoksia.